327. Synnyn tunnustuksena käytämme virttä 510. 325 siitä 4 säkeistä kiitoslauluna musiikkina. 949 päivän virtenä, kollektivirtenä 416 ja ylistysvirsi on 329. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Rakkaat kristityt, sisaret ja veljet Herrassa. Tänään kirkkopyhän aihe on Jeesuksen lähettiläät. Se on myös ekumeninen lähetystyön juhlapäivä. Siis kaikkien kirkkokuntien Kristuksen kirkon lähetyksen juhlapäivä. Me olemme kristittyinä se, mitä Jeesus lähettää. Hän lähettää meidät juuri sellaisina kuin me olemme. Olet siis se sekä lähetys että
se sisältö tai sisällön kertoja tai todeksi eläjä. Jeesus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Hän on jo kauan lähettänyt rakkautta maailmaan ja yhä edelleen hän haluaa, että me lähetämme ympärillemme Jumalan rakkauden viestiä, sanomaa teoissamme, sanoissamme ja koko olemuksessamme. Kristitty on vapahtajan lähettiläs. Meidät on kutsuttu olemaan toistemme palvelijoita Kristuksen esimerkin mukaisesti. Me emme tosin läheskään aina toteuta tehtäväämme hyvin. Ylenkatsomme toista, käännämme selkämme avun tarvitseville. Rikomme niin Jumalaa kuin muita ihmisiä vastaan. Käännymme Jumalan puoleen pyytäessämme tältä anteeksi kristityn tehtävämme laiminlyömistä. Teemme sen yhdessä veisaten Piirren 510 sanoin. Sinä Jeesus ymmärrät parhaiten, kun katsot sydämeen, miten pelkään valoa väistelen ja kaipaan pyhyyteen. Anna anteeksi, pese puhtaaksi, tee uudeksi kokonaan. Minä tahdon kuunnella ääntäsi, se kutsu seuraamaan. Sinä Jeesus, mestari hiljainen, et vaatimuksiin vie. Tulet vastaan seurasi pyytäen ja itse olet tie. Enkä leipää laukkua sauaakaan, saat turvaksi matkalleen. Otan yhden askeleen kerrallaan ja pääsen perille. Sinä Jeesus vallasta riisuuduit ja saastoit nöyryyteen. Isän tahdon täyttäen antauduit maan kaikkeen köyhyyteen. Sido Jeesus nyt minut itseesi, suu usko ja rakkaus. Ota kaikki voimani käyttöösi, luo matkan tarkoitus. Kaikkivaltias, armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä. Poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Amen, amen, amen. Herra, armahda
Rukoilkaamme. Rakas taivaallinen Isämme, sinä olet lähellä meitä jokaista. Kiitos, että olet antanut meille suuren tehtävän viedä ilosanomaa pojastasi Jeesuksesta kaikille kansoille. Sinä tiedät, miten me olemme puutteellisia, millaisia me olemme. Kiitos, että silti tahdot luottaa meihin. Omin voimin me emme pysty täyttämään tehtävääsi. Rukoilemme, että annat Pyhän Hengen vahvistaa ja johdattaa meitä. Kiitos, että kun olet luvannut olla kanssamme elämämme kaikkina päivinä. Amen, amen. Seuraavaksi kuulemme Raamatun sanaa Heikin lukemana Aamoksen kirjasta ja Galattalaiskirjasta, Vanhasta testamentista ja Uudesta testamentista. Ensimmäinen lukukappale on Aamoksen kirjan 7. luvusta. Beettelin pappi Amasja lähetti Jerobeamille, Israelin kuninkaalle, sanan: Aamos lietsoo israelilaisten keskuudessa kapinaa sinua vastaan. Maa ei kestä hänen puheitaan. Hän on jopa sanonut, että Jerobeam kuolee miekkaan ja Israelin kansa viedään pakkosiirtolaisuuteen pois omasta maastaan. Aamokselle Amasja sanoi: Näkijä, mene tiehesi ja palaa Juudaan. Profetoi siellä ja hanki leipäsi siellä. Beettelissä et enää profetoi. Tämä on kuninkaan pyhäkkö ja valtakunnan temppeli. Aamos vastasi hänelle: En ole profeetta enkä profeetan oppilas, vaan karjan kasvattaja ja metsäviikunoiden viljelijä. Herra otti minut laumojeni keskeltä ja sanoi minulle: Mene ja julista kansaani Israelia vastaan. Tämä on Jumalan sana. Toinen lukukappale on kirjeestä galattalaisille, sen 4. luvusta. Pyydän teitä, veljet, tulkaa sellaisiksi kuin minä olen, koska minäkin olen tullut samanlaiseksi kuin te.
Ette te ole minua millään tavoin loukanneet. Tiedätte, että julistin teille ensimmäisen kerran evankeliumia sairastumiseni vuoksi. Vaikka ruumiillinen tilani pani teidät koetukselle, ette halveksineet, ettekä inhonneet minua, vaan otitte minut vastaan kuin Jumalan enkelin, kuin Kristuksen Jeesuksen. Missä teidän riemunne ja innostuksenne nyt on? Voin todistaa teistä, että olisitte silloin antaneet vaikka silmät päästänne, jos se olisi ollut mahdollista. Onko minusta siis tullut teidän vihamiehenne, kun sanon teille totuuden? Nuo toiset koettavat innokkaasti vaikuttaa teihin, mutta heidän intonsa ei ole oikeaa. He tahtovat erottaa teidät meistä, jotta te intoutuisitte kannattamaan heitä. Into on hyvä, jos asia on hyvä. Näin aina, eikä vain silloin, kun minä olen luonanne. Rakkaat lapseni, teidän vuoksenne minun on jälleen kärsittävä synnytystuskia, kunnes Kristus saa muodon teissä. Kumpa voisin olla nyt luonanne ja löytää oikean äänensävyn. En tiedä, mitä teille tekisin. Tämä on pyhä epistola. Kirkko olkoon niin kuin puu, se kodin luona saako kasvaa. Olkoon kous ja riemu aina lehtiensä alla. Juuret työntäköön se maahan, oksat korkeuksiin taivaan. Hedelmää se saako kantaa, suokoon lohdun myötä tunnon. Kirkko tämä olkoon puu nyt torin keskelle se nouskoon. Pesänlinnuille se suokoon, ohi kulkijoille suojan. Niin kuin puun kirkko olkoon, kasvakoon se kulman taakse. Ja kun kaukaa kotiin saavun, sylin sulkekoon se hellään. Puu istutettu partalle vetten, luojamme luoda, voiman se saa. Kirkko olkoon niin kuin puu, se saakoon kasvaa missä tahdot. Näyttäköön se meille suuntaa kohti taivasta, oi Herra. Hedelmän ja varjon suokoon, sekä lämpöä ja voimaa. Kirkko nimeäsi kantaa, elämää puu meille tuokoon. Puu istutettu partalle vetten, luojamme luoda, voiman se saa. Päivän evankeliumi on Johanneksen evankeliumista luvusta 13. Nousemme kuulemaan sitä. Jeesus puhui opetuslapsilleen. Totisesti, totisesti. Ei palvelija ole herraansa suurempi, eikä lähettiläs lähettäjänsä suurempi. Kun te tämän tiedätte ja myös toimitte sen mukaisesti,
te olette autuaat. Minä en sano tätä teistä kaikista. Tiedän kyllä, ketkä olen valinnut. Tämän kirjoitusten sanan on käytävä toteen. Ystäväni, joka söi minun pöydässäni, on kääntynyt minua vastaan. Minä sanon tämän teille jo nyt, ennen kuin ennustus toteutuu, jotta sen toteutuessa uskoisitte, että minä olen se, joka olen. Totisesti, totisesti, joka ottaa vastaan sen, jonka minä lähetän, ottaa vastaan minut, joka ottaa minut vastaan, ottaa vastaan sen, joka on minut lähettänyt. Tämä on pyhä evankeliumi. Jumalalle kiitos. Ystävät, Jeesus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Huomasin tämän päivän tekstejä katsellessani, että se on myös ilmaistu näissä teksteissä niin, että siinä on muinainen Aamoksen kirjan kertomus, sitten on evankeliumi ja sitten on tuo Galattalaiskirjeen ohjeet Paavalilta tuoreelle seurakunnalle. Ja näissä kaikissa on myös se ulottuvuus, että Raamatun sana toimii sellaisenaan myös meille tänään ja tässä. Niinpä otan näistä Jeesuksen lähettiläistä tuon muinaisten tekstien Aamoksen, sillä jo Aamos oli Jeesuksen lähettiläs palvellessaan aikanaan Beetelissä. Aamoksen kirja on kertomus Jumalalta saadusta tehtävästä, kutsusta ja lähtemisestä kutsua toteuttamaan, eli kuuliaisuudesta Jumalalle. Kutsun sai Aamos, joka lähti kotipaikkakunnaltaan ja arkisista töistään, julisti tuomion Israelille ja sitä ympäröiville kansoille, heidän pahoista teoistaan muita kansoja kohtaan. Mutta myös Aamos julistaa ja ylistää Jumalan armoa ja hyvyyttä. Aamos käyttää paljon luontokuvauksia kuvaamaan ja luomaan mielikuvia vaikeasti vastaanotettavasta sanomasta, ja näin hän elävöittää saamaansa tehtävää ja viestiä omien kokemustensa kautta. Niin teki myös Jeesus. Juudean kunnan kuninkaana oli tuolloin Ussia ja Israelin kuninkaana Jerobeam toinen, kun Aamos lähti tuomion sanomaan viemään pohjoisvaltio Israelin Beeteliin, maan hengelliseen ja henkiseen keskukseen. Ensin hän kertoi, miten pohjoisessa Syyrian Damaskoksessa oli tehty rikoksia ihmisiä vastaan, kuinka etelän suunnalla Filisteassa, eli nykyisen Gaasan alueella, ja miten Tyyroksessa samoin. Sitten Aamos suuntaa viestinsä itään, Edomiin ja vielä etelään Moabin maahan. Kuulostaako paikat tutuilta? No, tähän kuulijat varmaan nyökyttelivät hyväksyvästi. Onpa hyvä, kun paha saa palkkansa. Ei koske onneksi meitä. Sitten Aamos puhuu Jumalan omaisuuskansalle. Ja Jumalan tuomion sormi osoittaa Juudaan ja Israeliin. Juuda pääsee vähemmällä, mutta Israelille tuomio on kova. Juudan ja Israelin saamat sanomat poikkeaa muiden kansojen tuomiosta siinä,
että niiden perusvirhe oli Jumalan antaman lain noudattamatta jättäminen. Koska Aamoksen viesti on Jumalalta, ei Aamos ujostele sanoa valhejumaliksi sellaisia palvonnan kohteita, joita ei voi edes verrata elävään Jumalaan. Kun vierasmaalainen julistaja tulee julistamaan tuomion ja armon sanaa, lakia ja evankeliumia temppeliin Beetelissä, se ei sovi sen temppelin papistolle. Niin Aamoskin saa porttikiellon pappi Amasialta saman tapaan kuin Jeesuksen seuraajat satoja vuosia myöhemmin saivat lähtöpassit synagogista. Mutta Aamos ei luovuta, vaan hoitaa uskollisesti projektinsa päätökseen. Aamoksen tämä koko kirja kertoo ensinnäkin yleisestä pappeudesta, julistamaan lähetetystä maanviljelijästä. Aamoksen kotipaikka oli Tekoa Juudassa, 16 kilometriä Jerusalemista itään. Hän kasvatti karjaa ja metsäviikunoita. Ei ollut edes profeettakoulun käynyt, vaan maalaispoika, jonka Jumala valitsi ja lähetti tuomiota julistamaan. Ja hän rajaakin rooliaan sanoen, en ole profeetta enkä saarnaaja enkä suvultani sopiva, mutta Herra otti, kutsui ja lähetti. Jumalan ilmoittamia tuomioita kuvataan Aamoksen kirjassa niin, että Aamosta on pidetty tulikivi profeettana tuomioiden pitkän listauksen takia, mutta yhtä hyvin perustein häntä voi kutsua taitavaksi armon välittäjäksi. Hän nimittäin tuo varoituksen Jumalalta 2 vuotta ennen kuin tuolla samaisella alueella on ollut tuhoisa maanjäristys 760 vuotta ennen Kristuksen syntymää. Suhteessa vallanpitäjiin häntä voidaan pitää Jeesuksen ennakkokuvana. Jeesuksen ajan kirjanoppineet saattoivat lukea pyhistä kirjoituksista Jeesuksen toiminnan ja puheiden esikuvia, mutta silti he asettuivat Jeesusta vastaan. Toinen Aamoksen kirjan teema on se, mitä Jumala puhuu oikeudenmukaisesta. Taas varsin ajankohtainen teema, eikö? Loukkaukset ihmisyyttä vastaan ovat ihmiskunnan historian mittainen tapahtuma, alkaen syntiin lankeemuksesta aina nykyhetken kaamaaliin tapahtumiin. Sellaisiin, jotka loukkaavat kenen tahansa Jumalasta piittaamattomankin oikeudenmukaisuuden käsitystä. Näistä siis voimme lukea Raamatusta tai nähdä päivän uutislähetyksissä. Mainitsen vain yhden syvältä koskettavan oikeudenmukaisuuden loukkauksen, jonka ajattelen muistuttavan siitä, miten Jumala tietää väheksytynkin ihmisen tilanteen. Jumala ei ohita mitään väärinkäytöstä heikommassa asemassa olevaa ihmistä kohtaan. Aamoksen sanoin Jumala kertoo Israelista. He polkevat heikot maan tomuun ja ajavat vähävaraisten asiat umpikujaan. Isä ja poika käyvät saman naisen luona ja häpäisevät näin minun pyhän nimeni. Ajattele tuota profeetan lausumaa sen naisen kannalta, joka joutuu olemaan käytettävissä perheen sisällä myös piukon himojen tyydyttäjänä. Miten Jumalan silmissä aviorikos ja seksuaalinen hyväksikäyttäminen ovat iljettävää, niin pahaa, että hän sanoo
sen häpäisevän hänen pyhän nimensä. Tällaisista ja monista muista loukkauksista ihmisiä kohtaan Aamos julisti ja ilmoitti kansoja kohtaavat tuomiot. Ne eivät kuitenkaan ole profeetan keskeisin sanoma, sillä Aamoksen tehtävän kärki kohdistuu Jumalan omaisuuskansan varoittamiseen ja sen erityiseen vastuuseen kansojen joukossa. Onkohan niin tänäänkin? Kolmanneksi valitun kansan vastuusta. Meidän on hyvä muistaa se myös tässä ajassa, miten Jumala on ilmoittanut suunnitelmistaan Raamatussa, kuten vain teidät minä olen ottanut omikseni kaikista maailman kansoista. Sen tähden minä vaadin teitä tilille kaikista vääryyksistänne. Tätä ei tee tyhjäksi YK:n päätöslauselmat eivätkä imperialistinen sen maailman tuhoisat suunnitelmat. Israelin ja samalla meidän jokaisen kohdalla tilille vaatiminen on armoa, sillä se vie mahdollisuuteen kääntyä, tunnustaa synnit ja saada anteeksi. Ilman sitä kansa vailla armahdusta katoaisi kokonaan. Kuitenkin viimein Jumalan sana ilmoittaa Aamoksen kautta, että missään vaiheessa kansa ei tule kokonaan katoamaan. Ei tietenkään, sillä Jumala on luvannut pelastuksen tulevan, Jeesuksen ihmiseksi tulemisen ja sovituksen kautta juuri tästä kansasta. Aamos näkee 5 näkyä Israelista. Heinäsirkkatuho, tulen tekemä tuho ja oikeudenmukaisuuden luotilanka. 4. näky on ylikypsien hedelmien kori, joka on kuva siitä, miten Jumala sanoo lopun olevan tullut Israelille. Ja 5. näyssä Herra seisoo alttarin äärellä ja sanoo, kerro Israelille, että he eivät voi paeta Jumalan tuomiota mihinkään, eivät edes Tuonelaan. Aamoksen erikoisuus on kuolinvirsi Israelille. Se on kuitenkin kehystetty luojan ylistyksellä. Tuo pieni kuolinvirsi päättyy kutsuun. Etsikää Herraa, niin te saatte elää. Sitten Aamoksella on vielä kerrottavanaan lista Israelin teoista, joita vastaan Jumala on. Ensinnäkin vääristynyt oikeudenkäynti, toiseksi vääristynyt Jumalan palvelus, kolmanneksi itsevarmat ja ylpeät, 4. keinottelijat ja petolliset kauppiaat. Lista on kattava, eikä sen ohi pääse livahtamaan kukaan. Kaikki ovat syntiä tehneet ja Jumalan kirkkautta vailla, kuten Paavalikin toteaa roomalaiskirjeessä. Vielä yksi. Liityn apostolien tekoon. Siellä keskustellaan pakanoiden kääntymisestä, eli meistä. Ja siitä, että onko tarpeen ympärileikata. Tässä yhteydessä Uudessa testamentissa on se ainoa viittaus Aamoksen kirjaan. Simon kertoi, kuinka Jumala ensin kerran lähestyi pakanoita ottaakseen heistä itselleen oman kansan. Tämä käy yksin sen kanssa, mitä profeetat ovat kirjoituksissa sanoneet. Sen jälkeen minä rakennan Daavidin sortuneen majan. Raunioista minä sen taas rakennan. Minä pystytän sen uudelleen, jotta kaikki muutkin ihmiset etsisivät Herraa, kaikki kansat, jotka olen omikseni ottanut. Näin sanoo Herra, joka on antanut tästä tiedon
jo ammoin. Siksi ei pidä hankolaittaa niiden elämää, jotka vieraista kansoista kääntyvät Jumalan puoleen, sanoi tuolloin Simon Pietari. Aamoksen kirjan messiainen lupaus on se, että Jumala ennallistaa omaisuuskansansa aseman. Kun olen kulkenut Galilean kukkuloilla ja Jordanin laaksossa, olen ihaillut sitä, miten Jumalan lupausten täyttyminen ja tämä Raamatun sana ovat siellä omin silmin nähtävissä viiniviljelmien kukkuloilla ja vehreissä laaksoissa. Nousemme tunnustamaan Jumalan uskomme Jumalaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä, astui ylös taivaisiin, istui Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilemme yhteisten asioiden puolesta. Taivaallinen Isä, me kiitämme sinua uuden elämän ihmeestä ja kasteen lahjasta. Siunaa lasta Rasmus Pekka Nurmikolu, joka kasteessa on otettu Kristuksen omaksi ja seurakunnan yhteyteen. Anna seurakunnan olla hänelle vapahtajan sylinä ja hengellisenä kasvupaikkana. Auta hänen vanhempiaan ja kummejaan rakastamaan häntä ja luomaan hänelle turvallinen koti. Laupias Jumala, sinä annat elämän ja asetat päivillemme määrän. Olet kutsunut keskuudestamme pois Eino Ilmari Lähdeniemen 98 vuoden iässä, Hilma Marjatta Alapappilan 95 vuoden iässä, Terttu Maria Niemelän 92 vuoden iässä, Raili Mailis Lähdenojan 88 vuoden iässä, Toini Onerva Kinnusen 85 vuoden iässä, Katri Irene Kivelän 84 vuoden iässä, Terho Kalevi Helinin 83 vuoden iässä, Matti Kalevi Jokiniityn 83 vuoden iässä, Erkki Kalevi Eskon 77 vuoden iässä, Anja-Riitta Hellevi Lahtovaaran 78 vuoden iässä ja Eila Inkeri Leinon 73 vuoden iässä. Ota hänet vastaan, suuri pyhä Jumala. Ota hänet vastaan, kaipaavia lohduta. Ota hänet vastaan, taivaan kotiin avara. Ota hänet vastaan.
ilon loppumattomaan. Hänet vastaan, meillä on niin ikävää. Ota hänet vastaan, murheellisten ystävää. Ota hänet vastaan, silta yli pimeyden. Ota hänet vastaan, sylin rakkauden. Ota hänet vastaan, sylin rakkauden. Me kiitämme, Herra, sinua armostasi ja rakkaudestasi, jota olet osoittanut heille. Uskomme heidät sinun haltuusi. Ole lähellä surevia omaisia ja tuo lohdutuksesi heidän elämäänsä. Herra, siunaa työmme lähetystyön parissa. Suojaa ja siunaa meidän lähetystyön tekijöitä, jotka toimivat maailmalla sinun sanasi levittämiseksi ja tehdäkseen hyvää ympäri maailmaa eri yhteisöissä. Tuo heidän väsymätöntä työtään rakkaudellasi. Herra, me kiitämme sinua lapsista ja nuorista. Siunaa ja varjele heidän elämäänsä ja kasvuaan. Anna kodin, koulun ja seurakunnan olla heille turvallinen kasvupaikka, niin että he voisivat katsoa luottavaisesti tulevaisuuteen. Anna heille mahdollisuus toteuttaa toiveitaan ja unelmiaan. Auta heitä käyttämään lahjojaan niin, ettei elämän tarkoitus ja mielekkyys sumenisi kenenkään silmissä. Valaise heidän tiensä sanan ja toivon valolla. Kiitos, Herra, että sinä jatkuvasti siunaat elämäämme. Kiitos lapsista, jotka syntyvät ja tuovat maailmamme iloa ja toivoa. Kiitos aikuisista ja siitä elämänkokemuksesta, jota he voivat jakaa lapsille. Tee maailmastamme paikka, jossa lasten, nuorten ja aikuisten on hyvä elää yhdessä. Anna koteihin rakkautta ja kärsivällisyyttä. Opeta meitä iloitsemaan toisistamme ja niistä lahjoista, joita olet meille antanut. Herra, muistamme rukouksissamme niitä, joilla elämässä on haasteita ja vastoinkäymisiä. Elämässä me joudumme kokemaan vaikeita asioita, menetyksiä, pettymyksiä, onnettomuuksia kuin myös ahdinkoa. Herra, rukoilemme sinun siunaustasi niille, jotka sitä kipeimmin tarvitsevat. Ole lohduttava syli, kuunteleva korva, ymmärtävä rakkaus ihmisten keskuudessa. Opasta myös meitä ihmisiä rakastamaan ja välittämään paremmin läheisimmistämme. Rukoilemme myös rakkaan luontosi puolesta, Herra. Rukoilemme, että me ihmiset kykenisimme täyttämään paremmin käskysi maanviljelystä ja varjelusta. Rukoilemme kaikkien uhattujen eläinten puolesta, kukoistavien kasvien ja puhtaan luonnon puolesta. Herra, siunaa työmme luonnon eteen, jotta tulevatkin sukupolvet saisivat periä maan
sen kauneudessaan. Tätä rukoilemme Poikasi Jeesuksen Kristuksen nimeen. Aamen. Seuraavan virren aikana kerättävä kolehti menee oman seurakuntamme nimikkolähettien ja nimikkokohteiden toiminnan tukemiseen eri lähetysjärjestöjen kautta. Sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herra Jumalamme. Niin on oikein ja arvollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla,
Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristinpuussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi, antoi sen opetus lapsilleen, sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää sen minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi,
niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkisi kanssa. Jumalan karitsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan karitsa, joka kannat maailman synnin, armahda meitä. Jumalan karitsa, joka kannat maailman synnin, anna meille rauhaa. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni kaikki, te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Tulkaa. Sua kiitän, rakkain Jeesus, tästä elämästä. Kun vihdoin löysit minut lampaan eksyneen, sain herkän sydämen, nyt kuulen äänesi. En enää koskaan tahdo pois sun luotasi. Oot paimen rakastava, johdat laumaasi, ja kaikki omasi sun tuntee äänesi. Sä haet eksyneitä, myös sen yhdenkin, ja iloitset, kun saat sen nostaa syliin. Mut laaksoon pimeänkin joskus johtaa tie. Ei tiedä sitä lammas, miksi se sinne vie. Ei syytä pelkoon, sillä olet sielläkin. Ja sauvallasi ohjaat valoon takaisin. Nuo niityt vihreät ja vesi virvoittaa. Mun sieluni ja paimen sauva ohjastaa.
elämän ja rakkaus. Tule kaikeksi mulle, Herra Jeesus, rukousta hiljainen on sydämen. Sinä kyllä näet sen, olen lammas viluinen, ikävöin ääntä paimeneen. Tule kaikeksi mulle, Herra Jeesus, ainut lähde anteeksannon laupeuden. Sinä yössä eksyneen, laumaas kannat uudelleen, parannat haavat syntien. Tule kaikeksi mulle, Herra Jeesus, sinun rististäsi turvan löysin vaan. Vaikka onkin synkkä yö, aallot aina vastaan lyö, rauhasi suojaan tulla sain. Tule kaikeksi mulle, Herra Jeesus, sinä ainut lohtu köyhän syntiseen. Tule näyttämään se maa, jonka lunastetut saa. Sinne voit viedä murheisen. Sinä kyllä näet sen, olen lammas viluinen, ikävöin ääntä paimeneen. Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, kätkeköön henkemme, sielumme ja ruumiimme iankaikkiseen elämään. Jeesus Kristus on sama, eilen, tänään ja iankaikkisesti. Amen, amen. Kiitämme ja rukoilemme. Herra kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osallisiksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osallisiksi myös taivaan juhlaateriasta. Aamen. Nousemme laulamaan ylistystä Jumalalle
virren 329 sanoin ja sävelin. Kiitos nyt Herran, hän korkein on kuninkaamme. Pyhänä soikoon nimensä veisatessamme. Oi kristität, hartaalla mielelläni, soikoon hallelujamme. Kiitos nyt Herran, kun nimensä luottamme saamme. Eläissä kullissa turvata vapauttajamme. Jeesus hän on, hänelle kaikukoon. Kiitos ja kunnia, amen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Istukaa. Tervetuloa kirkkokahville. Siellä voi sitten vaikka kysyä ja pohtia yhdessä, miten meidän seurakunnassa lähetystyö voisi parhaimmillaan toteutua ja mitä jo tehdään hienosti. Ja viikko-ohjelmasta tietenkin sitten sieltä seurakuntatiedoista tutkitaan, että mihin viikolla voisi osallistua. Mutta tervetuloa kahville ja kahvin jälkeen sitten lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa ja toinen toisianne iloiten. Oikein hyvää sunnuntaita ja pyhää päivää. Kahvit on katettuna. Pannu porisee tuolla.